esimerkiksi. Se jonkin verran tulee, varmaan suurin osa mulla. Tai ehdottomasti suurin osa. Mennäks tonne? On hukia joo. Missä mä liikun? Poistetaanko loadissa? Tän takana ei oo yks. Gas is right on your tail. The safe zone is so far. Stick to me. Tuka tolle. Jörös menee. Mä etän snapshotin. You're in the top five, but don't get comfortable. They're really letting us have it. Tossa on crack. Gas closing in. Relocating the safe zone. Tää tulee kaikki. Tässä oli siinä. Kato, ku vittu tää on helppo. Nolla killii. Oho. Isommi ollu. Missä se jahalli muu?